järjestelmä, pudotusajon, eli toinen saa lähteä aikaisemmin kuin toinen, ja se tulee juuri näistä luokituksista. Ja sitten kumpi ensin maalissa on voittanut. No niin, siinä oli Matti. Eloranta paattaa hyvännäköistä kyytiä, mutta rauhoittelee lopulta jälleen takaisin. Ja Risto Virtala valmistautuu Purnikseen ja sekin on jo oma showsa tuo Purniksen. Bemarin turbomoottorissa nostaa. Ja Vitonen on hänen oma indeksinsä, joten siitä ollaan vielä laukaisualusta. Siinä tulee Talutietä. Turbotekniikalla on ihan mielettömiä suorituksia ja 7-3 eilen. Ja lähteekö hän matkaan tästä ollenkaan vai? Iskeä. Tekniikalla ja näin poispäin, eli siellä on potentiaalia. Vielä Kallemäki tulee nätisti ja todella se meni aika Öömen, eli lähdössä maaliin. Mitä me tehdään? Hanno Kallemäki. Oikein, 7-8. 7-25. Ei pelaa. Neljä loppunopeutta Kallelle. Onko sitä puhteista harmikseen, eli jonkiasteisia sääntöjä vielä tähän päivään ja mutta näin. Nyt menee tulee 86 ja sitten 10.